No niin, morjensta! Ollaan täällä Plevnassa, Siperiassa ja nyt oltiin just elokuvissa sitten ja oltiin katsomassa tää uutuuselokuva 28 vuotta myöhemmin sitten ja sehän on siis jatkoa sitten tälle sarjalle, leffasarjalle 28 päivää myöhemmin ja 28 kuukautta myöhemmin, josta toivottavasti olette katsoneet tämän edellisen meidän videon sitten Apassin kanssa, mutta siellä on Apassi ja siellä on Seistä mamma ampuu, äiti on messissä siellä ja porukalla käytiin katsomassa. Meitä oli myös Catmatch ja Catmatchin pojat ja he poistuivat jo paikalta sitten jo. Kyllä. Mutta tämä elokuva kertoo siis, että 28 vuotta myöhemmin siitä kun zombihommat on alkanut tuolla Briteissä ja Skotlannissa ja näin. Ja se on semmonen skottilainen saari. En muista sanottiinko sen nimeä, mutta kuitenkin siellä on semmoinen yhteiskunta, joka elää tällään eristäytyneenä muusta maailmasta. Se on koko Brittien saaret ja Skotlanti ja kaikki on semmoista karanteenialuetta siellä. No se on semmoinen pieni saariyhteisö, missä ne elää sieltä ja lähtee sitten aina silloin tällöin koittelee vähän rohkeuttaan sinne sitten isommalle saarelle, mikä on zombeja täynnä sitten. Ja sitten Spike ja sen poika, Spike isänsä kanssa lähtee sitten. Onko tää vähän tämmönen miehuusriitti sitten mennä? Niin, tää on 12-vuotias tää. 12-vuotias on tää poika. Ja oli tosi hyvä. Niin siis näytteli, tosi hyvä näytteli. Todella hyvä. Joo, ei se hänestä jää nämä asiat ainakaan kiinni. Että kyllä todella loistavan lapsnäyttelijällä on taas löydetty. Että... Kyllä. Joo. No siellähän sitten totta kai vähän zombeja on. Ja ne palaa sitten sieltä pienien takaiskujen jälkeen sitten maihin. Ja sitten tää Spike saa vähän niinku tietää siitä, että niinku, siellähän saattaa olla semmonen sitten lääkärismieskin siellä saarella, mikä polttelee tämmöisiä rovioita. Ja sittenhän on sen äiti, Spiken äiti on sellainen päästään vielä. Sitä vaivaa joku kummallinen mielisairaus tai jotain ja Spike sit päättää ottaa äiten messiin ja lähtee sitten sinne erittäin vaaralliselle zombivyöhykkeelle sitten etsimään tätä kyseistä lääkäriä. Mutta siinähän oli muuten yksi ruotsalainenkin. Joo. Kyllä oli joo. Sieltä löytyy semmonen sotilasäijä sitten, joka auttaa heitä vähän aikaa, nimeltä Erik. Ja mä oon ihan varma, että se kerran puhuu suomea siinä. Mutta... Joo, se sanoi, että eikö se sanonut, että mitä vittua? Mitä vittua on se? Jotain se, mustakin tuntuu, että se sanoi sillä lailla, mutta ei nyt mennä ihan vielä torille juhlimaan tätä suomalaisuuden kunniaa sit kuitenkaan. Joo, mutta ainakin Ruotsissa hän kiroili, sen mä kyllä kuulin ja ymmärsin. Mutta huonosti kävi kundille, että niin se vaan tuli. Jason Momoan näköinen zombi ja tuli ja rempi sen pään irti. Joo, uutuutena tässä on myös sitten tämmöiset niinku berserker-zombiet, jotka sitten... No vähän niinku alfoja. Niin, selitetään sillä lailla, että niinku tämä virus sitten vaikuttaa tällainen steroidien tapaan sitten niinku näihin tiettyihin yksilöihin siinä sitten. Että se oli vähän niinku tämmöistä uutta. Ja lisäksi sitten nähtiin myös raskaana oleva raivotautinen zombi, joka synnyttää sitten. Että kyllä voisi sanoa, että tässä on paljon kaikkia uusia elementtejä sitten niin kun, verrattuna sitten tähän aikaisempaan tai edelliseen elokuvaan, vai mitä? Toki zombiet on ennenkin synnyttäneet. Joo, eli siis on Brain Dead ja Dawn of the Dead remakeissa. Ei ole eka kerta, mutta siis... Tiedättekö, tämä vauva pelastettiin, koska hän ei ollut zombi? No mistä ne sen tietää? No kun se oli ihan ihmisen näköinen rauhallinen. No sekö selittää sen? Niinhän siinä 28 viikkoa myöhemminkin siitä äidistä oli, se oli rauhallinen, mutta silloin se oli kuitenkin zombi. Joo. No, mutta joo, siis ensinnäkin pitää myös mainita tää osa, että tämmönen juttu, että tää oli ensimmäinen osa trilogiasta. Tää tulee olemaan kolmiosainen tää päätös, tää 28 vuotta myöhemmin. Ja tää oikeesti, tää vauhti ei ollut kyllä päätä huimaavaa, kun mentiin eteenpäin. Tässä oikeesti käsiteltiin ehkä 2 tai 3 päivää. Joo, ja mun täytyy sanoa, että mä vähän yllätyin siitä. Tää oli erilainen, mitä mä ajattelin. Ihan erilainen filmi. Tää ei niinku edes oo niinku välttämättä keskiössä tässä niinku tää tämmönen selviytyminen tai zombihommat, vaan ihan aidosti. Tässä oli hyvää niinku tämmöistä dramaattista otetta myös niinku sitten. Siinä oli käsiteltiin kuolemaa ja sitä sairautta ja sitten myös vähän niinku perheväkivaltaa ja tämmöistä. Kyllä, pettämistä. Voidaanko pysähtyä johonkin ihan rauhassa keskustelemaan tästä? Että mutta ei tarvitse koko ajan niin mä taistelen, että mä pidän teitä ruudussa tässä. No niin, tässä on hyvä. No niin. Jep. Istuun oikein vai? Minä oikein istuun kuules. Niin.
Niin tosiaan, teemat on tässä huomattavasti erilaisia kuin sitten taas niin kuin yleensä tämän tyylisissä elokuvissa voisi olettaa, vai mitä olette mieltä? Joo, kyllähän se oli. Ja mä pahoin pelkäsin aluksi, että tää tulee olemaan joku Walking Dead. Niin. Koska siinä oli se poika ja isä. Joo, ja sitten se isä vielä oli niin sen Rickin, Walking Deadin Rickin näkönyt, kun sillä oli se parta. Joo, sitä mäkin ajattelin, että niinku, tää menee tää on tämmönen rahastusjuttu ja tää menee samoja uria, mutta onneksi ei ollut. Mun mielestä tässä oli hyvin osattu löytää omia uusia uria tähän. Tää oli tarinaltaan mielenkiintoinen, kaikki hahmot oli mielenkiintoisia ja ennen kaikkea ehkä aidon tuntuisia tämän tyylisen elokuvan. Mä en muista, koska mä viimeksi oon tuntenut pelkoa zombieita kohtaan. Tässä oikeesti oli pitkästä aikaan pelottavia zombiea. Kyllä minäkin hyppäsin siellä oikein viimeisen päälle. Vittu se Jason Momoan näköinen zombi ja se iso, jolla näkyy se munakin koko ajan. Niin se oli oikeesti iso ja vitun pelottavaa. Ja se vaan tuli sieltä. Kyllä. Joo, mutta mulla ei ollut mitään odotusarvoa tässä elokuvassa. Ihan kauhistuin, kun sain selville, että tämä on siis zombielokuva. Mutta tämä oli kiva. Kyllä mä tykkäsin tästä. Ja lopuksi oli vielä tämmöistä oikein niin kuin tämmöistä tyypillistä zombimeininkiä, että kuinka oikein zombeja vähän niin kuin otettiin hengiltä. Mutta jos on ymmärtänyt oikein, sä et ole nähnyt 28... En mä mitään tämmöisiä ole nähnyt. Et ole nähnyt? En. Mutta miltä tämä oli kiva. Mutta eihän sulla tullut... Tää ei välttämättä varmaan vaadi ollenkaan sitä, että sulla on aikaisempaa tietämystä. Tää mun mielestä selitettiin ihan hyvin tässä, että mistä tässä on kyse, eikö niin? Joo, totta kai. Ei tässä mitään epäselvää ollut. Eli... Joo, ne lähti siitä saarelta, mutta se... Huomasitteko, ne eli vähän semmoista vähän niin kuin keskiaikaa. Että ne ei tiennyt sit loppujen lopuksi, että tämä poikakaan, että mikä on kännykkä tai mikä on internet. Tää Svedu siinä puhui kaikkea tämmöistä nykyaikaa, niin se poika ei se ei tiennyt. Nopeasti sivilisaatio rapautui. Ja olipas kerrankin virkistävää katsoa elokuvaa, että ei selitetty asioita kuin maailmalle tyhmimmälle ihmiselle. Joo, siis tässä mentiin hitaasti ja varmasti, eikä tarvinnut ei tullut semmoinen olo, että nyt mua pidetään tyhmänä. Joo, ja sitten se, että niin kuin mä sanoinkin silloin yhdessä vaiheessa siinä, että okei, mä en oikein tiedä, että mihin tää menee ja mä tykkään siitä. Että tää ei ole niin ennalta arvattava. Joo, tämä ei ollut valmiiksi pureskeltu. Tässä tosin oli pitkitetty jossakin kohtaa vähän liikaa. Joo, mutta se ei ollut mun mielestä huonolla tavalla pitkitetty, vaan mun mielestä siinä oli ihan asiaa kyllä, että oli tehty. No, kun sitä vauvaa raahattiin ympäri mettää, niin se oli vähän joo. Se oli vähän liian Niin ja sitten periaatteessa ei olisi tarvinnut myöskään esitellä niitä juhlia, kun ne tuli sieltä takaisin. Mun mielestä sekin oli vähän ajan täytettä. Ehkä joo, mutta mun mielestä se ei ihan kuitenkaan sekään ihan turhaa ollut, vaan se oli semmoista periaatteessa maailman rakentamista ja siis semmoista vähän tämmöistä uusi keskiaikaista kulttuuria, mitä siinä esitettiin. Ja siis sekin, mä tykkäsin siitä kanssa, että se ei mennyt tavallisia uria siinä, että nyt se isä lähtee etsiin niitä. Sitä isähän ei näytä ihan vaan lopussa siinä, kun niillä tuli se riita ja ne pakeni sieltä. Että se oli vähän yleensä ei tapahdu noin, vaan yleensä se on näytetty sillä, että nyt ne pistää partion pystyyn ja lähtee etsiä. Molempia näytetään, mutta ei tossa näytetty oikeastaan. Mutta kato, sehän sanoi se nainen siellä portilla, että sinua ei lähdetä etsiä. Että sä oot oman sä oot omillas, kun sä lähet sinne toiselle saarelle. Joo, mutta tässä oli vähän erilainen tilanne, koska poika otti sairaan äitinsä mukaan. Niin, se kusetti niitä muita. Niin, että olisi hyvin kuulunut kuvaan, että se isä lähtee, että nyt mä menin yksin ettiin. Ei, kato, vauva tuli ja vauvalla oli äitin nimi ja sehän ihan sekossukkiinsa. Siis mulla on kritiikkiä tästä, niin 2 asiaa, mistä mä en tykännyt. Siis oli se, että tää on kuvattu jollain sakeli iPhonella tai jollain. Tää näyttää paskalta, siis tosi monessa paikassa. Pimeällä, nopeissa liikkeissä. Siis tää näyttää siltä, että tää on kännykällä kuvattu, ihan oikeesti. Mä en siis se näytti siltä, että monta kertaa mietin, että onko tässä tää teatteri, onko tää salissa jotain häikkää tässä projektorissa tai jotain sellaista. Se ei näytä mun mielestä hyvältä, se ei ole tyylikästä.
älä Danny Boyle, älä käytä sitä niin oikeesti. Kukaan ei tykkää siitä. Ja toisekseen mä olisin leikannut viimeisen 3 minuuttia ihan hevon perseeseen, koska siis se muuttuu ihan erilaiseksi. Se muuttuu tämmöisen vähän niin kuin splatter-akrobatia temppu-sirkukseksi. Se muuttuu kellopeli appelissa. Mä en ymmärrä, että siis niinku, joo, siis sen verran mä ymmärrän, että siinä on niinku tarkoitus, että se on cliffhangeri seuraava elokuva. Ja näitä siis on tulossa ilmeisesti 3 elokuvaa. Mutta niinku se, että hei, ihan aidosti, siis mä olin ainakin jo, cliffhangeri oli jo myyty mulle kyllä tässä, että ei sen tarvi niinku enää niinku näyttää, että niinku tulossa seuraavassa jaksossa. Katos, tää jätti nyt katsojalle sitten sen oman tulkinnan. Kyllä. Että mä käsitin näin, että hän myi tavallaan niin kuin sielunsa paholaiselle, koska sillä miehellä oli se risti väärinpäin. Niin kuin. Että se niin kuin liittyi tavallaan niihin zombeihin tai jotenkin sillä tavalla, siis että se selvisi. Mä sen käsitin niin, että siis tässä pelataan seuraavaa elokuvaa ja siellä tulee uudenlaisia ihmisiä sitten, että ketä vastaan se joutuu niin ja siis mä taas käsitin sen näin, että tommonen perinteinen hidas zombien elokuva tulee saamaan niinku täysin erilaisen jatkoonsa. Niinku, että jos tässä tulee tosiaan 3-osainen lopetus, niin mistä sä tiedät, että se... Mä en tiedä, mutta mulle, siis mä ajattelin, että kun mä Danny Boylen jonkin verran niin sen ohjaustyyli, niin tää voi olla tää jätkä, että tää kokeilee jotain tämmöstä, jossa se tekee 3 täysin erilaista elokuvaa. Se voi olla, tiedätkö, että se 3. voi olla jopa niinku komedia. En tiedä, mutta osaa sanoa yhtään mitään tähän. Jos näin tulee sitten kuitenkin olemaan, niin siis mun mielestä tää oli vahva aloitus tämmöiselle trilogialle. Siis, kyllä, niin tyhmältä tuntuu sanoa, niin tää on mun mielestä paras 28 päivää tuotos. Joo, siis heittämällä, siis se, että niin kun, tavallaan tää ei niin kun ole ehkä niin kun varmaan mikään tämmönen genren rakentaja, mutta niin kun, tää oli niin kuin sanottu, huomattavasti erilainen mitä mä oletin. Tää oli parempi mitä mä oletin ja tää oli ehkä jopa koskettavakin paikoin kyllä. Niin kun, erittäin hyvät näyttelijät. Kyllä. Siis todellakin, ja kukaan ei maininnut häntä tässä meidän yhteisvideossa, mutta tässä kotimatkalla tää tuli mieleen. Totta kai on mainittava Ralph Fiennes, ihan loistava rooli hänelläkin. Semmonen vähän hyvin tämmönen kapteeni Kursmainen roolisuoritus, mutta ei kuitenkaan sillä lailla uhkaava niin kuin sitten oli tää vähän ennalta arvattavasti oli tässä ensimmäiset 28 päivää myöhemmin elokuvassa. Ei vaan, hän olikin semmonen rauhanmies ja eksentrinen rauhanmies ja tää luurakennelma oli kyllä ihan mun mielestä idea, joka oli kyllä niin kuin erittäin mielenkiintoinen. Vaikka mä puhuin paskaa kuvan laadusta, niin se ei tarkoita sitä, etteikö tässä olisi hienosti niin kuin kuvattuja kohtauksia. Niin kuin hienoja sommitelmia oli kyllä ja tarinassa on mun mielestä kautta linjan on imua kyllä. Hyvää koreakin. Hyvää korea. Melkein parasta näistä 3. Voidaanko sanoa, että menkää katsomaan? Kyllä. Mä voisin olla kyllä samaa mieltä, että kerrankin niin kuin, voidaan, siis ihan vilpittömästi voin kyllä suositella. Kannattaa käydä katsoa. Tämmöisenä sateisena päivänä, pilvisenä, kylmänä kesäpäivänä, niin. Tää oli kiva. Joo. No montako tähteä tää kiva oli sitten? Ai, no jos mä annan vaikka 3,5. Että en mä sitä 4 nyt, mutta 3,5. Joo, se on ihan hyvä. Multa tulee 4 tähteä ihan helposti, ei mitään. Ja itse asiassa ihan mielenkiinnolla kyllä odotan ensi vuotta. Joo. Ensi vuonna hän pitäisi ne 2 osaa tulla. Itse asiassa lyhyenkin ajan sisään. Saa nähdä. Joo, ennen kuin mä sanon omat arvosanani, niin se olkoon huomioitavaa tässä, että kaikki seurueistamme ei pitänyt tästä elokuvasta. Että niin ainakin Catchmatch sanoi, että vittu tässä ei ole mitään hyvää, tää oli ihan sikapaskaa. Että... Hän sanoi rahan tuhlausta. niin, että niin kuin, Catchmatch voi sitten kommentoida siihen alas omat mielipiteensä sitten kyllä, mutta niin kuin, että niin kuin, pitäkää se mielessä, että tää saattaa jakaa mielipiteitä kyllä. Mutta tällä kertaa raatimme on harvinaisen samaa mieltä. Minä annan myös 4 tähteä ja yllättävät 4 tähteä. Ja en odottanut juuri mitään, mutta sain erilaista ja parempaa kuin ajattelin. Menkää katsomaan, kyllä. Pistähän nyt kommenttia sinne, oletko menossa katsomaan vai katsoitko se jo? Ja katsotaan sitten seuraavalla kerralla, mitä keksitään mennä katsomaan taas elokuvateattereihin. Kivaa kesää kaikille. Yes, noniin. Moro! Moro!